Joo, tervetuloa Fiksusti kouluun tietopajan infotilaisuuteen. Mä olen tosiaan Sanna Ojajärvi Fiksusti kouluun tiimistä ja tässä on pari muuta kollegaa mukana. Mä voin vaikka täältä huikata. Mun nimi on Atsun Tanja ja toimin kanssa tässä Fiksusti kouluohjelmassa asiantuntijana. Ja täällä on Katja Arpalo kolmantena. Ja tosiaan tilaisuus etenee sillä tavalla, että mä yritän pitää lyhyenä tässä tämmöisen alustuksen tästä meidän tietopajasta ja sen jälkeen sitten jätetään ihan runsaasti aikaa tästä meidän puolituntisesta kysymyksille ja keskustelulle. Ja toivottavasti kaikilla on nyt edessään höyryävä kupponen kahvia tai teetä, koska tämä on varhainen aamu lokakuun viimeisenä päivänä, niin tämä vaatii vähän tällaista skarppaamista. Mutta tosiaan mennään suoraan tähän Fiksusti kouluun ohjelmaan pikaisesti. Eli me ollaan toimittu vuodesta 2020 ja niin kuin tuosta kartasta näkyy, niin meillä on jo hyvä joukko kuntia mukana eri puolilta Suomea. Tämä on siis kuntavetoista toimintaa tai kuntalähtöistä, eli mukaan ilmoittautuu aina kunta. Ja meillä on noin 1/5 Suomen kunnista on lähtenyt tässä 6 vuoden aikana mukaan ja kunnista on pieni joukko kouluja tai oppilaitoksia tai varhaiskasvatusyksiköitä mukana, eli noin 135 koulua, peruskoulua, varhaiskasvatusyksikköä tai toisen asteen oppilaitosta on mukana tässä toteuttamassa näitä meidän yhteisiä tavoitteita. Eli me toivotaan, että aktiivinen ja kestävä liikkuminen lisääntyy lyhyillä koulumatkoilla. Se on pähkinänkuoressa se, mitä tavoitellaan sillä, että koulujen liikenneympäristö tukisi tätä lasten ja nuorten aktiivista ja kestävää liikkumista. Ja myös, että koulut ja varhaiskasvatusyksiköt ja oppilaitokset omalla toiminnallaan monipuolisesti tukee sitä aktiivista ja kestävää koulumatkaliikkumista. Ja mä esittelen tässä nyt seuraavissa dioissa sitten meidän toimenpiteitä, joista keskeisenä on nämä poikkihallinnolliset kuntatiimit, eli työskentely koulumatkojen hyväksi on todellakin niin kuin lähes kaikkien kunnan toimialojen työtehtävien alla. Ja sitä varten me järjestetään tällaista tietopajaa, jota mä kohta esittelen hiukan tarkemmin. Ja sitten se, mitä me tarjotaan myöskin, niin on tämmöinen ihan asiantuntijaverkosto, joka koostuu siis meidän asiantuntijoistamme, mutta myös niin kuin maanlaajuisesti ja kansainvälisestikin koulumatkaliikkumisen asiantuntijoista. Järjestetään muutama webinaari vuodessa ja sitten kootaan tutkimusta, jota tehdään muualla ja meillä Suomessakin. Ja pidetään yhteyttä myöskin tällaisiin niin kuin tutkimushankkeisiin, joissa koulumatkoja tutkitaan ja yritetään tavoitella näitä samoja asioita, joita mekin tavoitellaan. Sitten me viestitään monikanavaisesti, eli meillä on verkkosivut, meillä on sosiaalisen median kanavista Facebook ja Instagram ja uutiskirje, joka lähtee harva silloin, kun meillä on uutiskirjeen arvoista asiaa omasta mielestämme. Mutta mennään sitten tosiaan lyhyesti vielä taustoihin. Eli me lähdetään siitä, että koulumatkaliikkuminen on tosi monimutkainen ilmiö, jossa on monta eri tasoa. Yritetään omalla tavallamme niihin kaikkiin jollain tavalla liittää se meidän tekemä työ. Eli tuolla yhteiskunnan tasolla voi ajatella, että siellä on koulumatkoja säätelevät lait esimerkiksi, koulupäivää säätelevät, koulumatkojen pituutta säätelevät erilaiset lait, jotka vaikuttaa siihen, miten koulumatkoja kuljetaan. Ja sitten on ylipäätään niin kuin kunta ja kunnan toimenpiteet ikään kuin viitekehyksenä. No sitten on se rakennettu ympäristö, joka on se yksi niistä tasoista, joihin me pyritään tällä toiminnallamme vaikuttamaan. Siihen kuuluu kuntien katuverkko ensisijaisesti, koska kuntien kanssa työskennellään. Toki monet koulut on myöskin siellä sitten teiden äärellä, eli koko se ja miten koulu sijaitsee siellä suhteessa siihen koko kunnan tai kaupungin keskustan rakenteeseen. No sitten tosiaan tämmöisiä niin kuin koululaisen liikkumiseen liittyviä sosiaalisia yhteisöjä on tämä tavallaan kaikki sosiaaliset verkostot, kaverit, ne niin kuin koulutuksen ja kasvatuksen yksiköt, jotka vaikuttaa siihen oppilaan arkeen.
Eli nyt hyppäsin jo tähän yhteisön tai sosiaalisen ympäristön tasolle, mutta sitä ennen tai siihen yhteisön toimintaan vaikuttaa sitten tavallaan tämä yhteisön yhteiset tällaiset niin kuin jaettu kulttuuri, jaetut arvot, jaetut normit ja tässä tapauksessa se, että miten niin kuin koulumatkoja ja arkiliikkumista ylipäätään siinä koululla ja sen lähiympäristöön vaikuttavissa yhteisöissä on tapana ajatella, minkälaisia vakiintuneita käytäntöjä ja arvoja vallitsee. Eli tämä lyhyesti sosioekologinen malli meidän toiminnan taustana ja konkretisoituu sitten meidän työkaluissa ja toimenpiteissä. No sitten mennään tähän tietopajaan. Me työskennellään sillä tavalla, että ne kunnat, jotka lähtee mukaan tällaisella tiimillä, josta myöskin kohta kerron vielä enemmän, mutta toiminta perustuu siihen, että jokaisessa kunnassa on semmoinen poikkihallinnollinen tiimi ja sitten meillä on yhteyshenkilö sieltä kunnasta, joka pitää huolen siitä, että se tiimi pysyy ajan tasalla niin kuin tietopajaan liittyvissä asioissa. Toivotaan ja työskentelee yhdessä meidän kanssa sitten viestin välittäjänä, mutta me toki toivotaan, että koko se tiimi osallistuu siihen meidän tietopajatyöskentelyyn, jotta kaikki on ikään kuin samalla kartalla koko ajan. Eli meillä on 6 tapaamista vuodessa tässä tietopajassa ja sen lisäksi tämä poikkihallinnollinen tiimi oman tarpeensa mukaisesti tapaa sitten muutamia kertoja tässä vuoden kuluessa, että tämä niin kuin lyhyesti se rakenne, josta siitäkin kerron kohta vielä lisää. Ja se, mitä sitten taas Fiksusti kouluun -ohjelma tarjoaa, niin tosiaan näissä tietopajoissa niin sparrausta, opastusta, vinkkejä, eli asiantuntija-alustuksia, ja me tarjotaan siis kaikki meidän asiantuntemus näiden kunnan paikallisten Fiksusti kouluun -tiimien käyttöön. Sen lisäksi meillä on muutamia työkaluja, joilla voidaan sitä rakennettua ympäristöä ja sitten toisaalta just nimenomaan näitä niin kuin kulttuurin arvoja, normeja, huoltajien ja oppilaiden omia käsityksiä tarkastella ja saada niistä tietoja. Ja sitten me ajatellaan, että kerran fiksusti kouluun kunta, aina fiksusti kouluun kunta, eli me tarjotaan myöskin mahdollisuuksia verkostoitua kaikkien näiden reilun 50 kunnan ja lähes 150 koulun ja oppilaitoksen kanssa mahdollisuuksien mukaan tällaisissa etätyöskentelypajoissa ja sitten totta kai verkostoitumista siellä itse tietopajassa niin kuin juuri tänä vuonna tai ensi vuonna mukaan lähtevien koulujen ja kuntien kesken. Eli tämmöistä niin kuin vertaisverkostoa ja osallistuminen on kunnille ja kouluille maksutonta. Eli tarjotaan tiedonvaihdon areenoja, tarjotaan sitten myöskin tietenkin sitä tietoa, tarjotaan uutta tutkittua tietoa ja teidän itse keräämään tietoa siitä, että minkälaisella tolalla koulumatkaliikkuminen juuri siellä teidän kunnassanne on. Ja mennään sitten siihen, että mistä se poikkihallinnollinen tiimi koostuu. Eli ensimmäinen askel, kun te lähdette miettimään sitä, että lähdettekö mukaan ensi vuonna, niin tässä kuvassa tiivistyy se, mitkä on nämä niin kuin keskeiset tahot siinä poikkihallinnollisuudessa, eli varhaiskasvatusyksiköt, peruskoulut ja toisen asteen oppilaitokset, kaikki sijaitsee kunnan katuverkolla tavalla tai toisella. Ne saattaa olla hyvinkin lähekkäin toisiaan. Ne on osa sitä samaa liikkumisympäristöä, liikenneympäristöä, jossa kuntalaiset ylipäätänsä liikkuu. Eli meillä siis tämä niin kuin liikennenäkökulma ja sitten toisaalta se oppilaitosten näkökulma, eri pedagogisten asteiden oppilaitosten näkökulma on ne 2 keskeisintä toimijaa tässä poikkihallinnollisessa työskentelyssä. Eli jos mennään sitten siihen poikkihallinnolliseen rakenteeseen vähän syvemmin, niin tässä näkee se, miten me ajatellaan näitä koulumatkoja. Että siellä tosiaan täällä korkeimmalla on tämä varhaiskasvatusyksikkö, koulu tai oppilaitos, jotka lähtee mukaan tähän ohjelmaan. Ja sitten siinä heti siinä vierellä on nämä 2 tärkeää asiaa, eli liikennesuunnittelu ja sitten koulun piha-alueesta vastaava. Sitten meidän poikkihallinnollisissa tiimeissä on tosiaan muitakin toimijoita. Mennään yksityiskohtaisesti siihen, että minkä takia juuri nämä toimijat.
No, koulu on tietenkin tärkeä varhaiskasvatusyksikkö ja oppilaitos siinä pyöräily- ja liikenneopetuksen ihan siinä konkretiassa. Näillä kaikilla yksiköillä on myös tekemistä tämän niin kuin oppilaiden, lasten ja nuorten osallisuuden kanssa, sen, että miten he kokee itsensä suhteessa siihen ympäristöön ja suhteessa liikkumiseen. Näissä yksiköissä järjestetään myös erilaisia tapahtumia ja kampanjoita. Siellä näillä meidän työkaluilla pystyy sitten järjestämään myöskin seurantaa siitä tai kyselylomakkeilla selvittämään, että miten lapset ja nuoret näihin oppilaitoksiin kulkee ja mitä oppilaat ja huoltajat ylipäätään ajattelee siitä arkimatkojen liikkumisesta. Ja kodin ja koulun yhteistyö, se on kiinteätä peruskoulussa, se on kiinteätä toki myös varhaiskasvatuksessa ja toisella asteella se olisi vähän väljempää, mutta koulu- ja oppilaitokset on tosi tärkeitä tässä, että heillä on nimenomaan kontakti niihin liikkuviin lapsiin ja nuoriin. No sitten koulun piha-alueesta vastaa taho, joka järjestää sitten taas pysäköintejä, sekä pyöräpysäköinnit että autopysäköinnit siinä koulun pihalla. Pitää huolen siitä, että ne on talvellakin käytettävissä. Vastaa myöskin siitä, että siellä, jos on tämmöisiä yhteiskäyttöisiä koulupyöriä, niin siellä on asianmukaiset säilytyspaikat niille. Eli ylipäätään siitä niin kuin piha-alueen kulun turvallisuudesta ja sujuvuudesta. Eli me toivotaan, että tässä tiimissä on mukana myöskin piha-alueesta vastaava taho. No sitten on liikennesuunnittelu, joka on avainroolissa siinä koulumatkojen, kävellen ja pyöräillen tehtävien koulumatkojen turvallisuudesta ja sujuvuudesta. Ja sitten siinä katuverkolla tapahtuvasta pysäköinnistä. Eli tämä yhteistyö näiden 3 tahon kanssa on tässä vuosien varrella osoittautunut erittäin olennaiseksi, että saadaan myöskin niitä toivottuja muutoksia aikaan. Ja tosiaan liikennesuunnittelu ja tämä oppilaitos yhdessä sitten ja piha-alueesta vastaava, niin yhdessä voivat esimerkiksi tehdä niitä kartoituksia siinä liikenneympäristössä ja yhdessä sopia niistä toimenpiteistä, joita olisi tavoitteena tehdä, jotta saataisiin vielä turvallisemmaksi ja sujuvammaksi tämä koululaisten liikkuminen. No sitten on tosiaan muitakin tahoja, joita me ollaan tähän listattu, eli täällä on kunnossapitoa, kouluterveydenhuoltoa, liikuntaa, hyvinvointia, sitten ihan sitä kunnan johtamistasoa tai päätöksenteon tasoa, jotka on nekin olennaisia ja mielellään saatulla mukaan tähän poikkihallinnolliseen tiimiin. Eli kaikilla on oma roolinsa siinä koulumatkojen turvallisuudessa ja sujuvuudessa. Ja myöskin esimerkiksi kouluterveydenhuollon rooli siinä arkiliikkumisen puheeksi ottamisessa on tosi olennainen. Ja tiedän, että on tällaisia poikkihallinnollisia työryhmiä, joissa nämä tahot on jo olemassa, mutta ollaan huomattu, että tämä koulujen ja just tuon liikennesuunnittelun ja tilapalveluiden vuorovaikutus on sellaista, jota ollaan onnistuttu nimenomaan tällä fiksusti koulun tiimillä lisäämään. Mutta sitten tosiaan vielä tämä liikunta ja hyvinvointi, niin siellä myöskin on koulujen lisäksi mahdollista vaikuttaa siihen, että lapset oppii pyöräilemään, lapsilla on liikennetaitoja. Eli kaikkia tahoja kuullaan, kaikki tahot ovat tervetulleita siihen teidän fiksusti kouluun tiimiin ihan sillä tavalla, kun te itse siellä kunnassa ja valituilla kouluilla näette järkeväksi. Eli tässä nyt voisi sanoa, että sekä pieni on kaunista, eli se, että siellä on 3 tahon edustajia, se on riittävää, mutta sitten tietenkin voi ajatella, että jos koette, että siitä on lisäarvoa ja iloa, että niin kuin mahdollisimman laajasti ihmiset osallistuu eri toimialoilta kunnasta, niin ilolla otetaan vastaan toki myös laajemmat fiksusti kouluun tiimit. Mutta tämä poikkihallinnollisuus tosiaan on tämä niin kuin ydin tässä meidän ja teidän työskentelyssä, koska se mitä me tarjotaan teille, jolla sitten päästään takaisin tähän myöskin, että miten me pystytään vaikuttamaan tavallaan sekä siihen rakennettuun ympäristöön, että pohtimaan niitä arvoja ja kulttuuria ja mahdollisesti muutostarpeita näissä. Niin me tarjotaan tässä olosuhdekartoituslomaketta, me tarjotaan tämmöinen Käpytellen kouluun arviointilomake, sitten meillä on kyselylomake huoltajien ja opiskelijoiden näkemysten kartoittamiseksi. Ja nämä kaikki tulee sitten osana sitä tietopajatyöskentelyä teidän käyttöönne.
Ja mä en ehkä näistä sen enempää tässä kohtaa sanoa, kun huomaan, että aika juoksee, mutta tässä on vielä tämä aikataulu ensi vuodelle. Eli jos nyt sitten päätätte lähteä tähän työskentelyyn mukaan, niin ensinnäkin ilmoittautumisaikaa on tässä nyt vielä 1,5 kuukautta. Ja sitä on niin paljon sen takia, että tämä poikkihallinnollisen tiimin kokoaminen ja se, että saadaan varmasti mukaan ne olennaiset tahot, niin se saattaa viedä jonkun verran aikaa. Ja siihen kannattaa myöskin käyttää sitä aikaa. Jotta sitten kun tuo työskentely käynnistyy helmikuussa, niin sitten teillä on jo ihmiset tulossa niihin tietopajatapaamisiin. Eli nämä on tunnin ja vartin mittaisia tapaamisia 3 kertaa keväällä ja sitten 3 kertaa tuossa syyskaudella. Ja aina on joku meidän valitsemamme teema, joka näkyy nyt tästä kuviosta. Ja sitten näiden teematietopajojen välillä me tarjotaan teille käyttöön niitä työkaluja, eli näitä lomakkeita, ja ne on tarkoitettu myös täytettäväksi aina tässä tapaamisten välillä, koska meistä Tanja huolehtii siitä, että huoltajakysely, opiskelijakysely tulee vedettyä yhteen. Me tarjotaan teille siis lomakkeiden lisäksi myöskin yhteenvedettyjä koosteita sitten, tai koonteja näistä teidän saamistanne vastauksista. Ja minä olen vastannut sitten näistä olosuhdekartoitusten yhteenvedoista, ja sitten me ollaan otettu tähän tosiaan tuonne keskelle tätä tietopajaa tällaiset kuntakohtaiset palaverit, eli nämä muut tietopajatapaamiset on kaikille yhteisiä, mutta sitten tuolla syys-lokakuussa järjestettävät kuntapalaverit on sellaisia, että me käydään jokaisen mukaan lähtevän kunnan fiksusti koulun tiimin kanssa oma etäpalaveri. Ja nämä on osoittautunut tosi pidetyiksi, että siinä pystytään sitten keskustelemaan nimenomaan yhden kunnan ja valittujen oppilaitosten kesken siitä, että mitkä on niitä havaittuja muutostarpeita ja miten niissä päästäisiin eteenpäin. Ja sitten olisi tarkoitus tuossa loppuvuodesta, että teillä olisi tietoa niistä omista oppilaitoksistanne, teillä olisi tietoa siitä omasta kunnastanne, teillä olisi kertynyt jo suunnitelmia asioiden parantamiseksi, ja teillä olisi mahdollisesti jo tämmöistä aikatauluakin siinä yhdessä mietittynä, että minkälaiset asiat on priorisoitu ja minkälaisia asioita lähdetään ensimmäisenä viemään eteenpäin. Miten asioista esimerkiksi keskustellaan kunnassa niin kuin muiden toimialojen kanssa, tai miten näitä viedään vaikkapa päätöksentekoon. Eli tässä olisi tarkoitus vuoden kierron aikana saada sekä uutta tietoa että tavallaan toimenpidesuunnitelmaa eteenpäin. Ja huomasinkin, että siellä tuli jotain kysymyksiä, eli tässä kohtaa avata tämä nyt sitten ihan niin kuin keskustelu ja kysymykset. Tuossa näkyy vielä meidän tiimi siinä Toiviaisen Noora ei ole tässä nyt paikalla, mutta hän hoitaa viestintää omalta osaltaan, eli muuten ollaankin sitten oltu tässä jo esittäytyneenä. Mäpäs voin sammuttaa nyt tämän nauhoituksen. Ehkä sen verran vastaan tuolta, tuo ei ole mitenkään, ei haittaa vaikka menee nauhalle. Tuli chatissa kysymys, että onko tapaamisen kelloajat tiedossa, niin kyllä on kello 14-15.15 aina näinä kyseisinä päivinä. Mutta mäpäs stoppaan nyt tämän nauhoituksen. Kiitos nauhoituksen katsojille, moikka vaan. Joo, eli jos teillä